Jaa, morjestamme kaikille, se on Slink, on takaisin Minecraftin parissa. Viime kerralla me aloitettiin tätä meidän kattoa tekemään ja me saati sen johonkin mallilleen. Ja tällä kertaa mä ajattelin, että me jatketaan se ja yritetään saada sitä vähän niinku loppuun. En tiedä, ehitäänkö tekemään loppuun vai miten tässä käy, mutta kokeillaan ainakin saada loppuun asti. Mä voisin aloittaa siitä, että mä teen nämä reunat aluksi, eli toisin sanoen tohon tulisi koroke ja toi menee tonne noin ja hetkonen tohon, tohon ja toi pois ja sit se tulee tohon noin. Tästä tulee aika korkea tästä talosta ja mä luulen, että me tarvitaan jopa vielä enemmän cobblestoneja, mitä mä edelliskerralla sanoin, että tullaan tarvitsemaan, mutta se ei haittaa, jos me vaan haetaan lisää cobblestoneja. Tai sit me itse asiassa voitais tehdä silleen, että otetaan tästä näin ja tehdään näistä ikkunoista hiukan suuremmat, mitä normaalisti ne olisi. Eli vaikka 3x4 kokoiset voisi olla tässä sivustalla. Ja sitten pitää katsoa, että minkä kokoiset noista toisista tehdään. Nyt siinä on 1, 2, 3, 4. Eli sitten mä laittaisin tohon noin noin. Ja toi tulee tähän näin. Ja jatketaan sitten tota kattoa. Näin. Ja sitten tulee taas uusi rivi. Uusi cobblestoneja ja juu, me tarvitaan aika paljon lisää cobblestoneja, ei tuu riittää millään tässä ainakaan nyt. Ainakaan ei näytä silti, jos me nyt lasketaan silleen, että tohon tulee ja tohon tulee ja tohon tulee ja niin edespäin. Niin sit me tarvitaan vaikka kuinka paljon lisää. Eli noin ja noin, kyllä, juu. Tohon saadaan vielä yksi kerros, jonka jälkeen me tehdään samalla tavalla, mitä täällä on tehty, eli tosta lähtee saman tien tonne päin, eli otetaan tuosta tuo, op, hups, tohän ylös asti, ja se tulee olemaan tolleen, ja toi tossa, ja oi, kohta mä tipun varmaan, toi tossa, ja sieltä tulee noin, ja joo, käydään nyt hakemassa meille vähän tota. Käydään kunnolla cobblestoneja mainaamassa, jonka jälkeen me ei tarvitse sitä enää hetkeen mainata. Joka tarkoittaa sitä, että me heitetään nopeasti pois. Laitetaan ne nyt tohon noin vaikka, niin löytyy sitten. Tai ei, kun heitetään ne nyt sinne, minne ne kuuluu. Et yritän nyt pysyä vähän niin kuin järjestyksessä tässä hommassa, koska muuten meillä menee jossain vaiheessa ihan sekaisin kaikki taas. Ja sitä mä en halua. Meidän pitäisi tehdä varmaan näistä mun mielestä lederistä ja stikeistä tehty noita tauluja. Tai siis sellaisia juttuja, mihin saa kiinnitettyä noita esineitä. Ja joo, se voisi olla ihan hyvä. Se voisi olla ihan hyvä, että saadaan niitä. Mä tarviin pari pikkiä. Jos mä mennään nyt kaivamaan jukakoo, otetaan tosta, tehdään just ne pari. Ja mennään tonne alas kaivamaan kiveä ja toivotaan samalla, että jos meille tulisi vaikka vähän timanttia siihen messiin. tuskin tulee, mut jos tulee, niin sehän aina, se on aina pelkkää plussaa. Tuolla päin on timanttei. Ja joo, jatketaan. Tehdään niin, että tässä on näitä paikkoja, mistä voidaan mainita, niin lähdetään tästä vaan mainaamaan. Mennään silleen, että me saadaan vaikka, no joku stackillinen voisi olla aluksi ihan jees, cobblestoneen. Ja sit kun meillä on sen verran cobblea, niin mä luulen, että meillä alkaa siinä kohtaa ehkä jopa ole aika kulunut sen verran, että mä voisin päättää tän jakson ja mennä seuraavaan jaksoon. Mut katsotaan. Ja
tosiaan, nyt kun me ollaan täällä alhaalla, niin timantti olisi aina jees. Olisi tosi jees, jos sitä sais, mutta tuskin. Ja joo. Eli sit kun me ollaan saatu nää, niin me mennään tekemään se katto loppuun. Ja mä ajattelin, että me voitais tehdä tosiaan ne ikkunat silleen vähän suuremmiksi, mitä alakerrassa ja mitä noi muut ikkunat tuolla on. Koska se kattokerta nousee sinne ylöspäin sillä tavalla, että se niin kuin olisi korkeampi katto siinä kohtaa. Ja mulla loppuus koali. Joo. Eli me ei jatketakaan tonne suuntaan sit, jos ei ole koali. Toisaalta mä sain sen stackin, mitä mä sanoin, että se tarvittais. Niin ehkä mun ei kannata turhaan niinku jäädä tänne nyt. Et se stackillinen riittää hyvin tohon kattoon. Ja sit kun me ollaan saatu se katto tosiaan, niin sitten ikkunat tehdään seuraavaksi. Ja sen jälkeen sugarcaneit me voitais mennä ne muuten hakkaamaan taas vaihteeks. Ne ois sitten varmaan, niitä alkaa olla sen verran, että me saadaan ne kirjahyllyt täyteen. Sitten mä ajattelin, että sen jälkeen me voitais lähteä jo jotain endermaneja tällaista metsästämään. Ellei sit joku keksi jotain hienoa ideaa, mitä vielä pitäisi ennen sitä tehdä. Toki tätä pihaa ja tällaista voi aina parannella, mutta sitä ehtii parannella myöhemminkin. Ja mulla alkaa olla sellainen fiilis, että voitais mennä vähän niinku taistelemaan ja tuhoamaan yön petoja tai näitä hulluja olentoja. Nyt mä jätin mun kaikki puut sit alakertaa tottakai. No, tehdään niin, että me tehdään aluksi tää ilman puuta ja sitten tullaan takaisin ja tehdään puun kanssa. Eli tää tulee korkeammalle, vaiko? Juu, tulee pakko tulla. Joo. Eli tää on niinku se korkeus, mihin sit mennään. Katsotaan, kuinka korkealla me ollaan sitten, kun saadaan nää. Onks mulla, eikö niin, mulla ei ollenkaan puuta nyt sitten, juu. Okei. Ei haittaa. Tohon tulee yksi. Tehdään tälleen, niin se on helpompi. Ettei mennä sekaisin. Noin. Niin. Tähän tulee yksi, sit tohon tulee korkeampi, sit tohon tulee yksi, tohon tulee korkeampi, tohon tulee yksi. Tohon tulee. Ja jotenkin tolleen. Joo. Näyttää just oikealta. Ja se puu tulee tohon noin, eli toi pois sittenkin. Noin. Sit käydään ihan pikaisesti hakemaan meillä niitä puita. Hop. Noin. Ne puut takaisin. Tulkaa takaisin. Misäsköhän ne oli tuolla. Puuta. Oho, mä tarvin muuten tätäkin puuta lisää. Koko ajan vaan resursseja puuttuu ja joo, kaikki puuttuu. Eli käydään nyt sit niitäkin vielä hakemassa. Ja hakataan tässä nyt taas itsellemme vähän ruokaa tai lehmille ruokaa ja mulle ehkä joskus lehmistä ruokaa. Toivottavasti. Ja joo, noin. Käydään pikaisesti ottaa pari puuta tästä. Ei me tarvita ku... No joo, mä luulen, että nää riittää tästä näin nää lähemmät puut. Ja sen jälkeen meillä olisi niinku tarpeeksi, että me saadaan tohon noin se... hienosti noi puutolpat tai mitä ihme onkin, puupilarit tai sellaiset. Mut katsotaan joo, riittääkö meillä ne. Noin. Otetaan noin ja juostaan tänne. Ja ylös. Ja sitten aletaan heittää näitä samaan tahtiin, kun laitetaan sit noi. Eli tähän tulee yksi korkeammalle kuin edellinen. Tai puolikas korkeammalle periaatteessa. Ja noin. Noin. Ja noin. Sitten noin. Toi on pakko aina laittaa niinku kertaalleen tollanen. Tolle, että se pomppaa yhden ylöspäin. Noin. Ja tohon tulee sitten myös. Op, meinasin tipahtaa.
Se ei olisi ollut kiva taaskaan. Oho, ei noita. Hyvin menee. Noi tohon noin ja sitten tästä näin. Tolleen. Mitenkään tää menee? Tähän tulee niinku, se tulee ihan suoraan noin vaan. Joo. Eli sitten heitän ne tähän näin. Noin. Tuohon. Tuonne. Ja noin. Sitten mun pitää vaan täyttää tää. Tää loppu tästä näin. Ei oo ees paha homma, hei. Mulla alkaa loppua taas puut. Juostaan taas vaihteeksi alas. Otetaan täältä noita, laitetaan niitä tohon noin. Heitetään yksi tollanen pois, koska se on liikaa meille. Ja aletaan täyttämään. Eli näin. Ja sitten katsotaan, ettei tipahdeta alas. Sitten toiseen suuntaan sama homma. Pelottaa koko ajan, että mä tipun alas. Ihan kohta. Ihan kohta se tapahtuu. Minua on varoitettu. Ja teitä on varoitettu. Toi tosta noin kun ottaa, niin toi menee tolleen noin. Vielä. Vielä ylöspäin. Enää pari riviä. Pari riviä sit me ollaan valmiita. Jos mulla riittää puut. Kyllä mulla riittää. Mä väittäisin, että pakko riittää. Jos se ei riitä, niin sitten en tiedä mitä tehdään. Sit vaan istutaan ja tuijotetaan tota koloa, mikä tohon jää. Mut ei näytä ainakaan tällä hetkellä siltä, että jäis mitään koloa mihinkään. Paitsi hetkonen, miksi? Katsotaas nyt. Tästä tulee niinku näin. Mitäskö mä teen tälle viimeiselle osalle? No se on sitten. Se olko tolle, että se on ns katon harja. En mä oikein tiedä mitä mä voin sille tehdä. Muuta kuin jättää sen tolleen. Mut joo. Saataan nytten, jos meillä riittää. Itse asiassa just aika tarkkaa. Aika tarkkaa määritetty, että kuinka paljon näitä tarvitaan. Noin. Nyt meillä olisi niinku periaatteessa katto valmis. Ja heitetään siihen nyt toi vielä. Ja katsotaan nyt. Meillä on aika korkea tää katto. Mä mietin, että periaatteessa me voitais tehdä vielä, jos me halutaan, niin tohon noin yläkerta sellainen niinku pieni sellainen ns. Ullakko tai joku vastaava. Tai sit vaan jättää se tälleen. Pitää katsoa, että mitä me halutaan. Mutta me voitais lopettaa tää nyt tähän ja toivottavasti nyt jo ensi kerralla me saatais sitten vihdoin noin ikkunat tehtyä, kun niitä ollaan vähän niinku odoteltu tässä näin. Ja joo, tehäs nopea tästä. Laskeskellaan noin. Eli tämän tyyppiset ikkunat varmaan tulee tähän näin. Ja katsotaan sitä sitten just ensi kerralla, että miten me saadaan niistä hyvät ja hienot ja silleen. Mut joo, nähdään ensi kerralla. Ja se olisi sitten moikkaa.